omalaatuisen kaunis maa. Se on totuus, joka ei näkee, eikä pala tulessa. Ja sen joutuu kameramies toteamaan joka hetki samotessaan ympäri omaa maa. Tässä aivan joudun kaukaiseen Kajaanin takaiseen Paltamon kirkon kylään, jossa muun muassa suuri runoilijamme Eino Leino on syntynyt, ja jonka rahvaan parissa hän on oppinut sen suomen kielen, jota hän käytti mestarillisemmin kuin kukaan toinen. Mutta Paltamon kirkonkylä on muullakin tavalla mainittava ja muistettava, ja sen vanha kirkko on merkittävä kulttuuritodistus, sinänsä mitä mielenkiintoisin. Sisältä se on erittäin tunnelmarikas, ja sen on kuuluisa kirkkomaalarimme Mikko Topelius koristanut kaunein, tyylikkäin maalauksin. Nähtävyys on myöskin niin sanottu keisarin talli, jossa kuten tallin seinään kiinnitetty taulukin kertoo, Venäjän keisari Aleksanteri I Suomessa käydessään kerran nautti aamiaiset. Aavan Oulujärven aallot huuhtelevat Paltamon rantoja, mutta tekevät sen maan laadusta riippuen sikäli epäystävällisesti, että ne ahneesti syövät veteen sortuvia rantoja ja hävittävät Paltamon maa-aluetta, jopa siinä määrässä, että asuinrakennuksia täytyy siirtää pois ja että vanha hautuumaa sortuu veteen, kuten päivänvaloon tulleet kalvenneet luutkin osoittavat. Paltamon naapurissa on Kainuun nälkämaiden pääkaupunki Kajaani, johon voidaan tulla Oulunjärven kautta, mutta myöskin Sotkamon vesitietä, kuten kameramies tässä on menetellyt, saaden ensiksi kameraansa osan Sotkamon satamaa ja hetken kuluttua hieman alempana sijaitsevat Petäjäis- ja Niskakosket. Kajaanin kaupunki on vielä pieni, mutta vuodesta vuoteen se vilkastuu, vaurastuu ja kehittyy, uudenaikaisen, sinne asettuneen suurteollisuuden ansiosta. Historiallisessa katsannossa Kajaanin kaupunki on mitä mielenkiintoisin. Pienen, vaatimattoman kadun varrella sijaitsee se talo, jossa suuri Elias Lönnruutimme on Kajaanissa majaillut. Erittäin tunnelmallinen ja kaunis on talon piha. Tässä pienessä aitassa on Lönnruut suorittanut Kalevalan kokoilu- ja järjestelytöitä. Elämäntyötä, joka on tehnyt hänestä kansamme todellisen suurmiehen. Kajaani on myöskin vanha seminaarikaupunki. Sen valmistamia opettajia on toimessa kautta maan. Kajaanin nähtävyyksiin kuuluvat myöskin vanhan linnan rauniot. Täällä virui ruotsalainen historioitsija Johannes Messenius lähes 20 vuotta valtion vastaisiin vehkeilyihin osallistumisesta epäiltynä. Tukkikaupunkina on Kajaani vilkas ja puuhakas, niin kuin se ennen muinoin oli sitä tervakaupunkina. Ämmäkosken yläpuolella ja Ämmän alapuolella on uittokauden aikana reipasta elämää ja puuhaa. Teollisuus, joka niin elvyttävästi on vaikuttanut Kajaanin kehitykseen, on sijoittunut muun muassa Tihisen niemelle. Ja sinne on kasvanut lyhyessä ajassa kokonainen teollisuuskaupungin osa.
Metsien kultaa sielläkin jalostetaan ja otetaan talteen kansantalouden kartuttamiseksi. Muinoin kuljettiin Kajaanista Ouluun, läänin pääkaupunkiin, tervaveneillä koskia myöten tai maitse hevospelissä. Nyt vilisevät tälläkin maantien osuudella autot, bussit ja junat. Uusi aika on painanut sinnekin leimansa. Oulu, läänin pääkaupunki, sijaitsee Peräpohjolan portilla, Oulunjoen suulla. Se on valistunut, siisti ja vilkas, ja kaukaakin katsellen on helppo havaita, että se ei suinkaan kanna suotta nimitystä Pohjolan valkea kaupunki. Ominaista ovat kauniit, vaihtelevat koskimaisemat. Suuret, komeat, pitkät sillat, joiden yli liikenne junilla ja autoilla suuntautuu monelle taholle. Etelään kulttuurin keskuksiin ja pohjoiseen kohti koskemattomia erämaita. Teräksen runouden rinnalla viihtyy siellä hyvin koskenrantainen tunnelma, kuten tässäkin hyvin havaitsemme. Autot menevät siltoja pitkin, pojat istuvat ja leikkivät rantakivikolla. Uusinta rakennustaidetta edustaa Oulussa komea, valkoinen arkisto- ja kirjastopalatsi, joka kauniissa ympäristössään on todellinen kulttuurimonumentti. Aivan kaupungin keskustassa tapaa paljon viehättävää ja tunnelmallista, kuten esim. Tämän pienen kanavan somine pikkusiltoineen ja hauskoine puroidylleineen. Oulun kuuluisa susiteetti on sekä näkemisen että asumisen arvoinen. Muistomerkeistä huomattavin piispan ja runoilijan Frans Mikael Franzénin patsas. Kerrassaan komea on maaherra Pekkosen residenssi. Vapauden patsaan symbolinen silhuetti kuvastuu kauniina Pohjolan kirkasta taivasta vasten.